Eetu Taivalantia, blogistrypeli on tässä meillä esiteltävänä. Kuinka monta erilaista vaihtoehtoa tällä pelillä saa tehtyä? Täällä löytyy 54 eteenpäin tässä reksissä. Tää vaikeutu vähän kerrassa, eli ei ole kaikki yhtä vaikeutta, osa on todella vaikeutta. No näytäpä joku helppo kuvio ja sitten seuraavaksi joku ihan vaikeampi. No niin. Eli ihan ensimmäisestä lähtee vaan ykkösestä liikenteeseen. Tosiaan niin jo palaa pitää käyttää. Siinä sitten on vähän helpompi. Ja tässä on tämmönen ohjelviikko myöskin. Joo, kyllä. Ja sitten joku vähän vaikeampi. Väärinpäin sen suunnitelman silloin on numero 20. Keskiväärin kenties. Ja sitten mä en kyllä itse asiassa edes paljasta näitä viimeisiä.